Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä, ja minulta on kysytty nyt pari kertaa, että hei, miten minä pystyn pelaamaan itse Minecraftin uusinta kehittäjäversiota. Eli menette käynnistysasetuksiin, sitten siellä on tämä salli käyttäjäversio, tai no niin, että salli kehittäjäversiot. Jos te ette näe sitä, ja tuotte tässä, ja tuotte silleen, että voi ei, miten sen saa näkyviin, painatte tuosta, käynnistysasetukset, ja laitatte tämän päälle, sen jälkeen menette takaisin uutisiin, ja sieltä valitsette uusin kehittäjäversio, ja siitä pääsee itse testaamaan näitä kilpikonnan juttuja ja muuta. Ei muuta, näkemiin!